Tuu mukaan I Love Me-messupäivää. Mä sain nämä liput PRLiltä, joten kiitos heille paljon. Tää oli mun toinen kerta I Love Me-messulle, joten ties vähän mitä odottaa. Tää Näin syntyy tyylikäs asukokonaisuuspaneeli oli kyllä tosi mielenkiintoinen. Ei ehkä tullut silleen uutta tietoa, mutta oli kuitenkin mielenkiintoista kuulla. Sitten mulla oli pari pistettä, jossa mä halusin ehdottomasti käydä. PRL, Bloom by Johanna ja sitten oli Dermalogica. PRLt saa muuten 6 kappaletta kasvonaamioita 9 €. Sitten me käytiin tämmöisessä paikassa, jossa oli mun mielestä tosi hyvin näitä kasvonaamioita ja varsinkin tämmöisiä erilaisia, joita mä en ollut nähnyt. Sitten oli kans näitä Tirterin concealereita, joita mä en ole koskaan Suomessa nähnyt ja tosi tämmöisiä erilaisia brändejä. Mä en tiedä, mutta tuntuuko muista, että oli jotenkin paljon ihmisiä rattaiden kanssa. Tai me oltiin viime vuonna mun äidin kanssa lauantaina ja nyt me oltiin niinku perjantaina ja me tultiin niinku heti aamusta, niin musta tuntuu, että oli jotenkin paljon lapsiperheitä, joilla oli rattaat. Mä olin varannut tämmöisen 40 kasvohoidon Dermalogican pisteeltä ja toi kasvohoito teki niin hyvää. Mut joo, loppupeleissä tosi kiva päivä ja ihanaa päästä lopettaa tää vielä kylpyyn.